Mä olen Aliisa ja mä oon 9-vuotias ja mä soitan kantelea ja tää on mun eka soittovuosi. Kanteleessa on kivointa se, kun sillä niinku voi tehdä erilaisia ääniä. Ne kaikki äänet, mitä sillä voi tehdä, niin ne ei kuulosta niinku ihan samanlaisilta. Musiikkiopistossa on kivointa se, kun täällä voi soittaa ja sitä kun oppii soittaa.